ympäri maailman kuvaa, treenaa. Hyötyliikuntaa, nää pihakset vaan pitää tehdä. Moderni, tiukat tytöt treenaa salilla. Nyppi vielä. Huono pullapäivä. Postmoderni. Ei vitsi tämmöstä. Vähän rennompi postmoderni. Vähän rennompi. Ei vielä. Postmoderni. Niin postmodernista. Rennompi. Rennompi ote. Vartalo. Kokonaisvaltainen treeni. Vartalo. Rentona. Mitä tää on jotain ihan uutta? Mulla on vartalo rentona. Kyykyssähän pitää olla jäykkänä vartalo. No niin, integraali. Näin. Integraali! Mitä seuraavaksi? Kukaan ei tiedä.